No niin, heippa ja tervetuloa tähän Xamkin haastattelupisteelle. Esittele itsesi ja kerro, että mitä opiskelet. Olen Anne Kisonen ja opiskelen palvelumuotoilua Kouvolan kampuksella. Jes, mitä sun tehtäviin kuuluu täällä Emma Gaalassa? No mä kuulun sometiimiin, eli me sometetaan Instagramiin, Facebookiin, YouTubeen ja seurataan vähän teitä, sua ja Xamkin haastattelijoita ja tehdään sitten materiaalia someen. Mikä on sulle semmoisin mieluisin viestintäkanava, mitä te käytätte? No mä käytän itse Instagramia, mutta tänään mä laitan YouTubeen videoita, niin ehkä se Insta-materiaali sitten. Yes. Mitäs on sitten sun tulevaisuuden suunnitelmat? Siis ylipäätänsä elämältä. No mun pitäisi valmistua 3 vuoden päästä ja sitten maailma on avoin. Mitä kotimainen musiikki merkitsee sulle? No merkitsee tosi paljon. Fiiliksien mukaan kuuntelen ihan laidasta laitaa. Ja mitä sä sitten odotat eniten tältä gaala-illalta? Esiintyjää. No kaikki on kauhean hyviä tietysti, mutta Westerinen, joo. No niin, kiitoksia sulle haastattelusta ja mukavaa iltaa sulle. Kiitos, samoin sulle.